Monet kyselleet multa, että mitä mä teen töissä. Tänään mun työpäiväni näyttää tältä. Kuririt tuli kokkaamaan meille vähän ruokaa. Mitkä fiilikset, Eetu? On hyvä tuoksua ainakin, että saa positiivista. Mm. Mä en muista, milloin mä olisin viimeksi ollut lauantai makkaraa, hei. Eipä legendaarinen. Se on aika legendaarinen. Siis tosiaankin. Mitäs teillä on tässä siis tarjolla? Mitä meillä ei ois. Kaikki mitä aamiaiset pitää. Okei, englantilaiset aamiaiset puuttuu pavut. Papui meidän ei ole. Okei. Voidaan kai suomalaisen mieleen. Lauantai makkaraa. Kyllä, kyllä. Siinä on mehua ja jogurttia ja... Kahta eri mehua ja kahta eri jogurttia. Mm, kyllä, kyllä. Paprikaa ja hedelmiä ja makkarat paistuu. Tää on kyllä niin kuin aivan loistava. Mä en kyllä tiedä, onko toi pekoni syöpäkelpoista. Siellä voi kysyä, kato, siellä on leivä. Siinä menee. Mutta sulla on vähän vielä emmit, että onko tää turvallista? Vähän kyllä arveluttaa nyt, että ruokamyrkytys huomenna sitten, mutta... Ei, ruokamyrkytys tulee ihan muutamassa tunnissa. Okei, okei, odotan innolla loppupäivää siis kyllä. Mutta jos me kaikki syyään, niin sitten kaikilla on ruokamyrkytys. Jes, kärsitään yhdessä. Kiitoksia vaan tästä. Tota en suosittele syömään. No se on niitä edellisiä, mitä sä oot kutopaiskutti. Keittimet kiinni. Jep, jep. Mutta tämmöstä täällä tänään. Joo. Ihan normipäivä siis, kyllä.